Huomenta. 9. päivä starttaa ja kello on 5:30 aamulla ja tässä taas perinteisesti niin punaisen koiran kanssa aamulenkellä. Yöllä on satanut vähän vettä. Aika tyyntä on. Hyvä soutukeli. Pilvipoute. Täytyy vähän katsoa mennäkö se sadella, että millä varustuksella lähdetään. Ja eilenhän meillä meni siellä Purolla ja joella, pienellä joella tuolla sisämaassa. Ja sitten vielä illalla siitä enää pätkää ottanut, kun siellä, haukitapahtumia oli toisessa veneessä siinä, mutta muuten ei ollut, niin semmoinen parituntinen käytiin tuon rauhoituksen jälkeen soutamassa ja sitten saunottiin siinä ja nukkumaan joskus 11 aikaa, että aika pitkiä on nämä päivät meillä, että se on herätys tässä 5-6 välissä ja 11 asti painetaan, toki me päivän läpi niin siesta pidetään, että pysyy toimintakuntoisena. Voi ehkä joku luulla, että on vähän ihmeellistä, että tälleen lomalla painetaan näin menemään, mutta ei se sillä tavalla tunnu siinä että niin työnteolta, vaikka se onkin raskasta ja fyysistä, että se on hyvä, että välillä onkin vähän tämmöistä. Tämä on mukavaa ja päivät menee todella nopeasti ja nythän meillä on sitten se tilanne, että tämä on niin kuin viimeinen täysi kalastuspäivä. Eli eletään tiistaita ja keskiviikkona sitten meillä on sillä tavalla, että me todennäköisesti illalla jo nostetaan veneitä pois. Päivä voidaan kalastaa siinä ja sitten torstaina taas niin on melkein vaan kuin asunnon siivous, pakkaus. Ja muistaakseni 11 oli sitten tuo asunnon luovutus ja siitä sitten taas se 7-8 tunnin veto tuonne kotiin ja onneksi silloin sitten viikonloppu aikaa kalustohuollolla ja itselle ja ehkä tämä kisapartakin sitten lähtee jo pois, katsotaan. Siellä varmaan tulee sitten viimeisiä alkuun, jos loppuspiikkejä noihin juttuihin, katsotaan miten niitä ennättää täällä tekemään ja editoidaan sitten sitä materiaalia. Toivottavasti joka päivälle saadaan jonkun monen juttu sinne ulos, vaikka vähän lyhytkin. Niin näette vähän, että mitä touhutaan. Ja sittenhän meillä on niin kannattaa seurata. Meillä on siinä se viikko käydään töissä ja seuraavana viikonloppuna meillä on heti toinen kalastusreissu. Lähdetään semmoiselle pienemmälle järvelle tuonne Pohjois-Savoon ja katsotaan nyt sitten, että miten siellä keksitään. Sinänsä muuta ohjelmaa ei ole vielä sinne, kun siellä on kämppä vuokrattuna meillä jo valmiiksi ja porukka tiossa, joka lähtee ja mietitään sitten, että mitä siellä näytettäisiin. Varmaan ruoanlaittoa ainakin. Siellä on nuotiopaikka, semmoinen vaatimaton, mutta kuitenkin. Mutta ei siihen vielä sen kummemmin. Tilatkahan kanava, niin näette sitten meidän jatkossakin näitä toilailuja täällä ja kalasteluja. Ja me nyt sitten punaisen koiran kanssa käydään vielä tässä. Tuollahan odottaa, että mä jatkan matkaa. Niin jatketaan tässä sitten aamupalan tekoon ja lähdetään soutamaan. Ja jos ei hirveästi sada niin, ja jotain tapahtumia on, niin otetaan video sitten kanssa. Jatketaan tässä tätä päivää eteenpäin. 9. päivä on käytänyt iltapäivää ja siinä aamulla käytiin yksi soutokeikka ja siinä tuli semmonen pieni harjus heti ja heti perään semmonen vähän vöyrimpi ahven, niistä en ottanut kuvaa. Muutamia harjuksilla on saatu alamittaisia ollut kaikki harrit, niin ne on laskettu pois. Ja sitten tuli se vähän näppäremmän kokoinen säyne, semmoinen 0,5 metriä, 50 senttiä taskurakunkin ollut pituus. Painoa ei mitattu. Laskettiin kaveri uimaan. Hyvä suolakala muuten olisi, mutta täältä asti ei kotiin lähdetä sitä viemään, niin eikä nyt heti voida syödä, niin huomenna on käytännössä viimeinen päivä, toiminnan päivä ja sitten on se matkustuspäivä, mutta nyt on sitten kääntynyt lievästi iltapäivään tämä päivä ja
Tässä kävelen tämmöistä polkua pitkin. Se on Uusi Koski, vanhat kujeet. Eli nyt menen uudelle koskelle ja tässä matkaa tein. Tässä on semmoinen kilometrin verran kävelyä kartan mukaan, mutta katsotaan nyt sitten paikan päällä tarkemmin. Mutta tämmönen olisi tämä iltapäiväohjelma ja veneet on soudussa siellä. Toinen porukka on tuossa, olisikohan 5 kilometriä tästä alavirtaan soutamassa ja toista en vielä kysynyt, että minne lähtee. Nuorisojengi on vetänyt aika tiukkaan, niin oli vähän väsyneitä, niin he eivät aamusoudulla käyneet. Mutta siellä ne on innokkaasti nyt menossa virralle, mutta minäpä tarkemmin tästä koskesta, kun näen minkälainen se on. Ikinä en ole ennen itse käynyt ja katson vaan kartasta, että täällä on. Siellä pitäisi olla laavukin, missä voi huilia, mutta katsotaan tarkemmin sitten, kun pääsen perille. Perillä ja tuuli tuntuu vähän yltyvän tossa, mutta ei se haittaa. Mulla on takki päällä, kun lupas, että mahdollisesti sadetta. Ja tämän näköinen on tää yläjuoksu ja mitä tästä nyt nopeasti katsoo, niin tähän ei mene polkua, mutta jos mä suinkin järkevästi pääsen tänne, niin tästä vanhat kujeet, eli sen kosken niskan kalastan tästä alhaalta tämän. Myös sitten tämän puulin tässä lähempää kalastan. Tässä on ihan hyvän näköistä heittopaikkaa. Sitten tulee tää toinen kivi tässä näin. Yläniska. Sitten siinä on todennäköisesti stoppari onkin tossa kivien alla. Sitten tässä on tämmönen lahukka. Siinä kalastelen. Ja sitten lähden tuonne alas katsoa, mitkä siellä on maisemat. Ja nyt en ole ihan varma, että millä alauksella. Ehkä tämmönen, uskaltaisiko kokeilla ihan tommosella heitettävällä vaapulla tässä nyt ensi alkuun. Jossain päin pitäisi olla laavu. Ilmeisesti se on jossakin tuolla. Siihen oli kylttikin tossa, mutta sillä oli lievä kaatumistauti. Alkava sellainen, niin se oli vähän könöllään, niin nyt en ole ihan varma suunnasta, mutta uskallan väittää, että jonnekin tuonne pitää mennä. Niin mä kalastan nyt ensiksi tämän ja katsotaan, jos mä pääsen tuohon, tuossa on melkoinen viidakko, niin tosta alkaa. Ei mitään. Katsotaan sitten miten tämä päättyy ja mitenkä jatkuu tämä touhu. Joo, tuon kosken kalastin ja sitten tässä mulle tuli semmonen dilemma, että voisin tuolta mielellään heittänyt tosta vähän lähempää niin tuon koskenniskan, eli ton. Mut sit tuo kivi olisi jäänyt, mä olis nyt tänne saa uitettua ja tässä kun tulee ihan pintaa, niin kirkasta että mä en näe, että minne mä osoitan. Ihan pintaa. Mä päätin tästä nyt heittää ensin tämän rauhallisesti. Ja mitäs siellä? Siellä oli hauki, joka iski ihan tossa kuohussa. Kiiltää niin mahdottomasti, että tuossa. Ja siellä hän nyt odottaa vapautumista. Paljon on haukia täällä. 20, 40, 60 senttiä on hänen mittansa. Minä lasken hänet äkkiä vapauteen nyt, mutta yksi ahve oli tässä edellisellä niskalla, mutta hän itse itsensä vapautti, että nää iskee kyllä tosi kovista virtauksista, jos katsotte tosta näin. Tosta iskee hauki. Mutta ei mitään, minä jatkan harjoittelua ja päästän kaveri uimasille. Nyt on päässyt tämän lahukan toiselle puolelle ja oli siinä mielenkiintoinen tapahtuma tuossa välillä. Ja sen tarinan kerron ekana, niin heittelin tuosta kärestä. Anteeksi, oli vähän tullut tänne päin. Ja heitin sille, että näette tuon virran reunan tuossa. Että se ihan virran reunaa, tätä Suvannon ja virran reunaa nousee. Ja heitin siihen. Ja jumahti. Saman tien jumahti. Mä että se on pohjassa. Ja nyin muutaman kerran näin. Vähän reippaamista, että irtoisi, mutta mitä ei tapahtu. Ja sit se rupesi potkii siellä. Se hyvin laiskasti potki. Ja silloin mä tajusin, että kalaa ja vein siiman kireelle. Mut muutama potku ja se oli sitten irti. Että nyt jää kyllä arvailuun. Pikkusen mieltä kutittelee, että oliko lohi, mutta oli kyllä hieman laiska minun mielestä loheiksi. Mutta saattaahan se joskus rauhallisemminkin ottaa. Mutta se siitä, se ei jää nyt tutkimatta, että mikä se on. Ei sitä voi selvittää enää. Se jää mieltä kaihrittaa nyt. Mutta sitten lähdin kalastaa tätä suvantoa tässä, mikä on tässä näin. Mut sit mä pääsin jonnekin
tonne asti, niin tässä alkoi olla heinää, niin mä sitten luovutin. Ja rantoja pitkin tätä ei pääse kulkemaan. Ei mitenkään. No mä oikasin sitten tähän ja mä ajattelin, että mä aloitan tästä. Voin mä kokeilla tohon vielä heittää, mutta aloitin tästä, että mä yllän tohon virran reunaan. Ja lähden sitten viemään eteenpäin ja katsotaan mitä siellä on sitten jatkossa sitten tarjolla. Tosta pitää heti ruveta toi virran reuna kanssa kalastaa. Mutta oli mielenkiintoinen tapaus. Pikkusen olisi edes käynyt näyttää se kala, mutta ei voi mitään. Se jää ikuisesti historiaan. Mä jatkan kalastusta. Tauko paikalla. Mut kattokaa minkälaisessa paikassa mä heitän. Ja ihan yksi. Ei ensimmäistäkään muuta kalastajaa oo. Ja kun tuonne eteenpäin kattoo, niin tämähän on ihan heittokalastajan taivas. Täällä pyörii kuin sika vatukossa, kun joka paikkaan pitäisi heittää, kun on niin hienot paikat. Siellä taitaa olla soutaja joku tulla hyvin kaukana. Mutta nyt on tauko paikalla mulla tässä ja tauko paikalla ja hieman Amerikan vettä ja keksejä olisi tarkoitus ottaa, mutta voi. Mä oon 2 tuntia jauhannut tätä ja tää on ihan loputon. Kuinkahan kauan mulla menee tälle? Voi olla, että loppuu ekana niin sinni, mutta toinen mitä mä oon tässä niinku miettinyt tässä tätä touhua, kun mä näitä viimeistäkin haukea päästiin, että onkohan täällä kalastusoppaita, jotka on erikoistunut myös tai lohenkalastuksen ohessa pitää hauenkalastusjuttuja, niin Keski-Euroopassa on haukikin myös kova juttu. Ja täällä sanotaanko, että puitteet on kohdallaan. Ja tässä koskesta niin löytää hyvin noita haukia. Niin. Ihmettelin vaan ääneen itsekseni tossa, että tässä olisi jollekin oppalle niin myös tuon lohen lisäksi niin haukiohjelmaa niin asiakkaille. Mutta se oli nyt minun ajatus vaan. Tätä kun nimittäin tätä haukea on noussut ihan mahdottomasti. Ja hyviä ahvenpaikkoja on kanssa, että virta-ahven kalastus voisi olla ihan mielenkiintoista ulkomaalaisillekin, miksei suomalaisillekin. Mutta minäpäs tuossa vähän mutustelen, kun alkaa voimat loppua ja jatketaan sitten kalastusta. No niin, tuohon heitin stoppariin ja minä otin sieltä, että se kuningaslohi iskee, niin hauki jälleen kerran. Joo, otetaan kaveri rannalle ja päästetään joo. Minä otan sinut kohta. Otetaan kaveri uinnilta poikki ja minnekä hävisi. Siellä menee. No niin, otetaan pois. Niin päästän kaveri uimaan. Niin. Sitä on kalastettu nyt koskeen ja kävi niin, että mulla jää viehet tuohon pohjaan ja vielä vaan riittäisi tästä eteenpäin, kun katsotaan niin tuonne aika pitkälle niin virtavettä kalastettavaksi, mutta kyllä mä nyt kun mulla ei ole noita viehelukkoja, niin se saisi olla leikari, kun nää osaa pyörittää niin paljon, niin kyllä mä nyt taidan luovuttaa tältä päivältä, mutta tänne kyllä palajan vielä varaosien kanssa. Ja tää oli kyllä hieno pätkä. Tää oli hieno pätkä. 3 tuntia on sitä suurin piirtein pyöritellyt tossa ja kello alkaa olla 5. Niin pitää ruveta kyselemään, onko siellä ruokahommat missä vaiheessa ja katsotaan sitten, että tuleeko vielä illalla pätkää, että lähdetäänkö, mikä soutuhommat on sitten ja jaksaako tässä yleensä lähteä, kun on ollut aika pitkä päivä jo. Minä olen ollut niin kuin nyt 12 tuntia liikenteessä, että no melkein, että mitä se oli 5:30-6 välissä, kun oli pystykorvan kanssa ulkona, mutta kyllä ne on pitkiä päiviä ja otimme pienen lepin tuossa puolen päivän aikaa, että vähän huilasin, mutta katsotaan nyt, että miten ilta jatkuu ja näihin kuviin ja tunnelmiin tässä vaiheessa. Ajattelin tuossa porukalle tehdä vähän iltapalaa ja nyt tulee tämmöistä valkohomman juustoa. Eli mä aika reilusti laitoin tuohon valkosipulia, noin paljon ei tarvitsisi, mutta siihen kuulee niin kun valkohomman juusto. Siihen leikataan tuommoisia viiltoja, niihin hieman valkosipulia. Sitten sinne sitten ympärille laitetaan tomaattia, kirsikkatomaattia. Tää tehdään siis uunissa. Uunissa tehdään tää, että noin 175 astetta. Mä teen noita patonkia kanssa, niin pakastepatonkia, niin siinä vaiheessa kun ne patongit on kypsiä, niin on tämä paistoskin kypsä. Eli tomaattia ympärille, valkohommen juustoa ja sitten siihen painellaan noita valkosipulin kynsiä. Mutta sitten siihen päälle laitetaan vielä sitten
Cashew-pähkinöitä. Tässä ohjeessa oli cashew-pähkinöitä, mä oon joskus aikaisemminkin tehnyt. En muista, saattaa olla jopa tästä jonkunmoinen pätkä sitten YouTubessakin mulla. Ja cashew-pähkinöitä. Sitten siihen laitettaisiin yrttejä hieman päälle ja sitten hunajaa. Meillä ei nyt yrttejä täällä maastossa on, niin mä laitan pikkusen savupaprikaa, että en tiedä minkälainen siitä tulee. Ja mä lisään vähän noita tomaattia. Sitten olisi niin oliiviöljyn paikka. Meillä ei oliiviöljyä, niin mä laitan ihan tavallista rypsiöljyä. Rypsiöljyä laitan sitten sinne. Ja sitten oikeastaan vaan laitetaan uuniin, eli pakastepatongit ja nämä yhtä aikaa. Ja kun patongit on kypsiä, niin sitten on ruokailu valmis. Ja miten sitten syödään, niin otetaan siitä patongin siivun päälle tomaatti. Sitä voi vähän puristaa sinne, että se ei pyöri, niin murskata. Ja sitten koukkaa juusto, kun se on sulanut sitä juustoa sitten siihen leivän päälle. Ja siitä sitten pistetään ääntä kohdin. On hyvä. Nuorisokin jopa tykkää siitä. Mä taidan laittaa lisää vähän noita tomaatteja, kun meillä on. Ja laitan sitten tuon öljyn ja vähän maustetta ja hunajan siihen ja sitten saa odottaa, että uuni lämpenee. Kokkailut on nyt ollut se varttitunnin tuolla uunissa ja katsotaan, uskaltako tähän jo. Ainakin on patongit jo vähänkin liiankin kypsiä jo. Ja katsotaan sitten, nämä ei ole oikeastaan vielä tarpeeksi kypsiä. Mutta laitetaan siitä koemaistoon, tuolla tuntuu jo ruokailijat tuleva. Siinä oli päivä 9 ja siinä oli jo vähän enemmän toimintaa, että saatiin vähän kuvattua. Ja siitä kohi viimeistä päivää, eli 10 päivää. Ja muistakaahan tilata kanava ja tykätkää, niin saatte sitten, kun olette tilannut kanavan, niin muistutuksi näistä seuraavista videoista. Niin mennään kohi päivää 10.